Minä olen Joni Kuokkanen, 45-vuotias näyttelijä. Tuossa mun ukkini, Pentti. Pentti kulkee mun mukana. Se ei puhu, se on kuva. Me ollaan tässä hiljaa. Tää on mulle tuttua. Vähän niin kuin muisto lapsuudesta. Jossain vaiheessa aloin äidiltä kyselemään, että millainen ukki oli nuorempana. Ja äiti kertoi, että kun hän oli pieni tai hyvin nuori, niin Pentti oli hyvin erilainen mies. Että mieli oli vielä silleen terve, tai terveempi. No asia ei mietittämään ja sitten kysyin, että missä vaiheessa sitten Pentti alkoi muuttumaan. Äiti kertoi, että ukin sisarukset huomasi sotien jälkeen aika pian, että ukki tuli turvattomaksi. Että se alkoi laittaa ovia lukkoon keskellä päivää. Että aina kun joku ovesta kulki, niin ukki meni ja tarkisti, että ovi on varmasti lukossa. Sille alkoi se turvattomuuden tunne. Ukin talo sijaitsi Oinonniemessä, Riihirannalla. Ukin talossa oli ulkokuisti. Kuistin kaiteet oli sellaiset, missä oli kaiden lauta on niin kuin halennut silleen, että siihen keskelle kaidetta jää pieni halkeama, semmoinen railo. Siinä kuistin kaiteella oli paljon veitsiä, eri kokoisia ja näköisiä pystyssä siinä kaiteessa. Ne roikkui siinä haljenneessa kaiteessa. Me ruvettiin myöhemmin sanomaan siskojen kanssa niitä veitsiä veitsiarmeijaksi. Mä oon menossa vanhainkotia kohti, mun pianotunnilta. Mä menen vanhan pappilan ohi, sairaalan ohi, mä poljen seisten. Sitten mä menen sisään. Mä sanon, terve ukki, Joni tuli käymään. Tunnetko? Sitten ukki kääntää hitaasti päätään, hymyilee ja laskee pään alas. Sitten mä laulan Jumalan kämmenellä. Ja siitä esityspalkki oli sellainen, että ukki kääntää hitaasti päätä mua kohti ja hymyilee sellaisen pitkän leveen hymyn. Sitten laskee taas pään alas ja heiluu vähäsen. Ja sitten me ollaan hiljaa. Me ollaan niin kauan hiljaa, että se hiljaisuus alkaa vaivaamaan. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton.